Oota, mä niinku näin päin. Testissä Tony Place Monkey. Monkey löytyi tosiaan, oho, ei, jäkkäkasa. Monkey löytyi tosiaan, oisko sit noin viikko. Mä kävin auttamassa Tonya hakemaan tän kotiin, elikkä tain ensin iskeltä pakettiautoa ja käytiin hakemassa Mankeli kotiin. Tony vei tän Monkeyn kaverinsa tallille ja siellä purkitään ja tarkasti, että mitä kaikkea on rikki ja he laitetaan nyt sitten ajokuntoon ja pientä fiksailua. Tanko on vähän löysällä ja tää kytkin kahva on vähän löysällä, mutta ei mitään suurta. Monkey elää taas. Hyvin tuntuis taas Monkey toimivan näin niinku vakio Monkeyksi. Hyvä, että löytyy ja hyvä, että se on jo näin nopeasti ajokunnossa. Tässä on tanko vähän löysällä. Onko sulla työkalut mukana? No kato, mulla sattuu olemaan yksi työkalu ja se on just 6 millin kuusiokala. Nyt testataan Monkeyn huiput. Ei muuten mittari paljon pyöri. Mikäs tässä? Hui, hurja mopo.